tarkistelemaan, nimittäin todella erikoisen pompun otti ja näytti siltä, että maalin edustalla ja tuuletettiin, mutta en mene sanomaan juuta enkä jaata vielä tässä vaiheessa. Tilanne jatkuu, Denisov laukoo ja nyt kiekko on häkissä. Vladimir Denisov lähettää viivalta kudin ja se ohittaa Sami Aittokallion. Tilanne 4-1 ja Vladimir Denisoville kauden avausmaali. Lahti päätyy, Aittokallio irtoaa maaliltaan ja sinne lyö Saipa saman tien kolmella pelaajalla paineen. Se myös tuottaa tuloksen. Kiekko viivaan Autiolle ja Aution laukaus ja ohjaus. Nikko iskee 4-3 illan toisellaan.